Ei tätä oikein voi kuvata sillä lailla. Loimaa. Eksotiikkaa. Täällä on mystillinen suuren sepänpaja. Tehdään hienoja keppejä. Jos löydetään vaan se jostain, se on täällä piilossa. Velhot asuu aina metsässä. Loimaalla on vitusti kuumempi kuin missään muualla. Otetaanko turistikuvia tossa? Morjesta, morjes. Päivää, mukava nähdä. Virallinen käättely. Otetaan tota nimi ja sotu. Tuo Manninen, soitinrakentaja. Yes. 8 vuotta nyt en tullut yritystä täyteen. Että... olen rakentanut kuitenkin sen 15 vuotta pikkuhiljaa. Kyllä se aika pitkälti tuolla säkispuolella menee nykyään. Joo, alkaa olemaan kysyntää sattuneesta syystä. Saako pienen esittelyn tästä työtilasta, missä toi toki. Niin sanotusti magic happens koko ajan? No, tässä on tää kulma ja tässä on tää. No niin, tässä on tää kulma. Se on hienoa keppiä seinällä. Täällä voidaan katsella uutta kamaa tulossa. Mitäs puuta tässä on tota noin niin käytössä? Tässä on varsin perinteinen leppäpodi ja poppelin pahkoista toi kansa. Konsaali. Mitäs poroja? Helvetti kuuntelut. Tuo on semmoinen älä katso nurkka toi. Aha, selvä. Siirretään äkkiä. Ja täällä liimataan ja kolvataan ja joo, siinä kääritään röökiä. Ja... säilytä lähinnä työvälineitä niin siinä. Joo. Tässä on realistinen työvälineitä. Tässä. Ergonomia kunnossa. Selkä rupeaa tuntumaan. Ulkopikin paska. Ja ei voi asua täällä. Nyt koko paska heti kauheeseen dokumentointiin. Tämähän on paha, katsotaan. Täällä ei pääse töitä pakoon ollenkaan. No ei tosiaan, pitää olla kamakkaan silleen sieltä. No joo. Vestaseläin. Vierastasrotunen koira. Toivottavasti ihan kauheasti kissalta. Ei nyt löyty se vehe, millä tehdään väkivaltaa. Kaulan muotoilu. Kaulan muotoilu lähtee. Sampenkitara. Lähtee tuolla noin. Joo. Se on hyvä. No niin, miehekästä. Joo, täällä on tästä. Aha. Täällä pölytetään vähän enemmän. Joo, man glitter, niinkö se oli. Sandisia, imuria, oikotaso hyvyyden. Siinä on tasosointus. Sitä en ole säkiksessä käytä kyllä pahaa. Joo. Vähän yläasteen puukästä tuntien jälkeen se seonnut mihinkään tällaiseen toimintaan. Täällä on talossa, niin se taikaa tapahtuu vaan aika runsaasti. Kasvaa sille. Oh, no. Niin maalauspisteksiä. No niin. Okay. Nyt. Täällä on insane. No niin. Täällä vähän tuoksahtaa kenties joku tommonen tota noin niin. Joo, vaikka ne on varmaan kuukautta mitään suihkinen kyllä tässä on. Joo. Aika pinttynyt. Täällä on Pekonkin kitara ottanut vähän väriä pintaan. Miltä tuntuu olla tässä samassa tilassa, missä sun kitara on maalattu? Tää tekee koskettaa. Pistää kovaksi. Kovettaa. Se on valtuut inneri. Niin. Niin oli. Tosi miehen kovettelumista. No niin, kiitos. Tämä on erittäin hyvä touri. Jotenkin ei tämä mun mielestä kuvat ei tee tälle oikeutta. Ei tee. Tämä on ihan jotenkin, ei tästä saa semmoista niinku kokonaisvaltaista jotenkin kuvaa, että miltä tämä oikeasti näyttää. Tämä näyttää niinku ihan uskomattoman paljon paremmalta. Mun mielestä toi kultainen mikkikehys, niin vaikka erotiikka tietysti on niinku läsnä, niin kyllä se mun mielestä on vielä aika perusteltu tossa. Joo, ei se nyt ole. Mitenkään niinku liiottuneet. Ei. Koska toi valkoinen mikki on muuten toi pakko. Jos sä tohon joskus haluat Fishman, niin se on pakko olla valkoinen. Voi olla. Tai kultainen. Joo. No niin, mikä Sampe fiilis? Sanaton. Sanaton. Vetää aika hiljaiseksi. Mitä Seppa on itse mieltä kyllä lopputuloksesta? Ihan semmoinen kuin pitääkin. Ei sinä lue isolla vytemissä. Sepästä on puhuttu. Mä muuten tarraan ihan varmasti jollain keikalla sähköteipillä tuonne. Tästä ensimmäinen. Voisi tätä playa? Mulla on tässä kädessä just. Hei, thanks. Actioni on.
No hienon näköinen toi otelauta. Mikä toi oli? Zebra. Zebra. Hmm. Toi volute on nyt, toi oli hyvä ajatus. Ei tunnu yhtään, että joo, se, tota noin, niin se on ihan, siis, ihan niin kuin sitä ei olisi olemassa ollenkaan. Toi on siirretty. Aa, kuinka joo. paljon sä laitat tonne? On siinä melkein sentti. Niin, se on niinku todella, todella ja tämäkin on tosi hauska nähdä, tämä ihan tämä otelauta, kun niin pitkään niinku keskusteltiin tuosta, että miten toi tehdään toi petsaus, niin mun mielestä tämä jotenkin tämä niinku miellyttää silmää niinku ihan uskomattoman paljon. Tämä. Tuntuuko sinä joku jälki? Tai siis... Joo, kyllä siinä on ihan. Nois. Kuten mainostettu alun perin, niin homman nimihän on se, nyt kun Pekin on tässä kuulolla, että nostaa niin kuin Mannisen nimi uskomattomiin infernaalisiin sfääreihin, tai sitten viedään se syvimpään lokaan, mikä on niin kuin mahdollista. Että se on ihan mun mielestä 50-60, että miten siinä todellisuudessa käy. Okei. No ei ollut ketään kotona. Joku tuo jonkun paskan korjauksen. Tulee hakemaan sitä, niin siinä se on. Kitara.